Joo, terve. Mä tässä vaan mietin, kun näitä uutisia tulee ja nyt on tää korona-aika. Täällä on niitä rokotuksia, ykkös- ja kakkosrokotuksia ja kohta varmaan ilmenee semmonen juttu, että niistä on niinku mitä hyötyä ja sitten näitä karsitaan näitä hommeneita. Jäljitetään koronatartuntoja ja tartuntoja. Sitten on tää, että nyt kun näitä rokotuksia saatu aika paljon suurelle prosentille täällä, niin nyt ne niin kuin lisääntyy ne tartunnat. Tietysti mä ymmärrän, että jotkut väittää, että se on niin kuin nuoriso kokoontuu keskenään ja sitten on tämä kolmas tämä pahempi koronaversio tarttuu näihin nuoriin, kun niin poispäin selitellään, mutta mä luulen, että tässä on jotain muutakin, että sitten on nämä maskijutut. Ei ole mitään niin kuin tutkimustietoa maskeista, miten ne auttaa. No, nyt sama syssyy sitten lyötiin tämä oppivelvollisuuden pidentäminen. Millä helvetillä ne rahoittaa ne? Ja sitten just se, mitä mä oon sanonut muutama vuosi sitten, että kun tämä oppivelvollisuus lyödään, että itsellä oli ainakin se, että kun sai vapaasti valita, että menenkö opiskelemaan, niin siinä oli se vapaus ja mä innolla opin matematiikat, äidinkielet, kaikki, kun mä saan sen itse tehdä ja mä saan sen itse päättää, että mä haluan opiskella. Niin se halu siihen niin kuin merkkas, että nyt lyödään väkisi sitten näitä niin sanottuja, mitkä ei nyt tykkää koulun penkillä olla, niin johonkin kouluun, niin mä en tiedä, auttaako se pakko siihen, että sä kannat sen veden sinne kaivoon, ettei niin kuin kannettu vesi kaivossa pysy. Sitten se pitäisi vielä saada rahoitettu tähän aikaan. Mä luulen, että nyt niin kuin hätiköidään, hösöytetään ja häsätetään. Tämä nyt vie nämä virukset ja muut niin paljon energiaa näitä ihmisiä, että niille ei niin kuin jää mihinkään muuhun. Ja nyt sitten on unohdettu se kokonaan, että Suomessa on 1/10 niin semmoisia, millä on niin tiukka talous, että niille on varaa pitää viikon lomaa edes töistä. Ja on vähän varaisia nälässä olevia lapsia ja aikuisia vanhuksia, millä ei ole kunnon terveydenhoito varaa Suomen kehittyneessä sivistysvaltiossa, niin onhan tässä nyt jotain mätää. Kyllähän te sen näette. Ei kukaan niin tyhmä voi olla. Tai jos joku voi olla, niin saa vapaasti olla, mutta mä en ainakaan niin kuin ymmärrä, että ei tässä mitään hirveät yliopistotutkintoa tarvi tajumaan tätä, että hösötetään ja höplätään ja yritetään olla päteviä muuta ja näyttää hyvältä, mutta on se vähän semmoista tämä ihmisen hallinta ihmisvoimin, niin ei se helppo ole, en mä sitä sano, eikä ole kateeksi, mutta miettisi näitä vapaaehtoisuuksia ja muita ja menoja ja sitten sitä, että saadaan tänne, Suomi on kumminkin matkailumaa, että saadaan tänne turisteja ja muuta sitten nauttimaan myöskin tästä niin sanotusta puhtaasta luonnosta.